Kiitoksia. Juottohommista. Miten saat siellä juottohommissa? Miten pärjäsit juottohommissa? Ei palkintopallille kuitenkaan vai? Ei ehkä palkintopallille. No niin. Vähän. Pitääkö olla? Minä ja kuntaa. Täällä on tota SM-maraton tapahtuma menossa. Finlandia-maraton. Sitten on toi SM-maraton niin veteraaneja. Ja niin Kauli ja sitten tota yleisen sarjan SM-maraton. Hieno keli just tällä hetkellä niin kuin näkyy. Puolimaraton on siellä juoksee. Ja maratonista on tullut joku aika sitten maaliin. Yritin tässä äskenkin jo kuvata, mutta se vähän taisi epäonnistua. Ja tätä uudestaan. Juoksut meni hyvin. Olin 8. 2.31.05 ajalla. Ja hyttisen Antti ohit ihan parilla kilometrillä, niin sain. Pääsin pisteille. Hiikoulaiset pärjäsi ihan hyvin miehissä ja naisissa. Jaakku jäi tällä kertaa neljänneksi, mutta ihan ok. Varmaan siltäkin taisi vähän jalkapohja krampata. Neljännet maratonkisat täällä omalta osalta SM-kisat käyty ja ihan hyvät fiilikset. Lutakon auki on tämä paikka, missä tätä järjestetään tapahtuma. Tämmönen tältä näyttää täällä. Ei muuta kuin pitää nauha poikki ja ruvetaan tekemään jotakin videoita tästä kisasta.